Mielenkiintoinen omakohtainen kokemus. No niin. Silloin 2019 vuonna, kun näitä tukiasemia alkoi tupsahtelemaan, asuttiin silloin vielä lasten kanssa kaupungissa ja mä aloin saamaan itse mielenkiintoisia oireita ja mittautin mun kotona säteilyarvot, niin ne oli 19 kertaa suuremmat kuin mikä oli sallittu yläraja. Ja se oli mulle siinä oli täältä kaupungista. Ja mähän silloin lähdin. Ja mä kävin silloin mittauttaa mun lasten koulun. Niin siinä mittarissa, mikä silloin oli, tämmöinen kunnon asianmukainen mittari, siinä ei riittänyt enää mittauskapasiteetti mitata sitä säteilyn määrää. Missä lapset on koko päivän? Lapset koko päivän. Se koko piha-alue, yksi einusta siitä koko koulusta oli, mittari ei enää riittänyt mittaamaan. Mä soitin samalla hetkellä säteilyturvakeskukseen, Stukiin. Ja siellä tämmöinen miellyttävä naishenkilö vastasi puhelimeen ja sanoi, että hän ei osaa vastata mun kysymyksiin, että hän lähettää viestiä eteenpäin jollekin insinöörimiehelle, joka soittaa mulle sitten myöhemmin. Ja tämä insinöörimies sitten soitti mulle. Ja mä kyselin häneltä näitä asioita ja hän nauroi mut aivan niin kuin selälleen. Hän nauroi siellä ja piti mua aivan idioottina ja sanoi, että voi kuule tyttö, kun nythän me vasta rakennetaan näitä, että nythän ne tutkimukset vasta alkaa. Kun mä kysyin, että voisitteko te lähettää mulle nämä tutkimukset, missä on tutkittu, että näillä ei ole mitään haittaa, nämä on turvallisia. Niin voisitteko ne laittaa mulle ne tutkimukset, mä mielellään lukisin ne. Voi kuule, kun ei semmosia ole. Ja niitä ei ole. Ei ole. Ja sitten mä kysyin, että te olette julkinen laitos, te olette säteilyturvakeskus, teidän tehtävä on pitää ihmiset turvassa, eikö näin? Joo, mä kysyin, että voisitteko te tulla mittaamaan mun lasten koululta nämä raja-arvot, että me mitattiin itse omalla mittarilla. Ja mittarista ei riittänyt kapasiteetti mitata, että voisitteko te tulla. Ja ne on ilmeisesti jossain täällä pääkaupunkiseudulla. Ja se oli se mies sille, totta kai me tullaan, mutta tiedätkö kuinka paljon se maksaa? No sille, että okei, että ihmisen kuluttajan täytyy itse maksaa säteilyturvakeskukselle, jotta he tulee todistamaan sen, että onko tämä kansalaisen huolenaihe oikeasti validi, vai onko siinä jotain semmoista, mikä ei pidä paikkaansa. Kyseessä on julkinen laitos, jumalauta, lasten koulu. Mä väitän, että tämä ongelma on muissakin kouluissa tällä hetkellä. Kyllä. Plus ei ymmärretä sitä, että siellä on luokallinen lapsia. Kaikilla lapsilla on nykyään kännykät repuissa. Siellä on hirveä kuormitus koko ajan, koska ei todellakaan, esimerkiksi Uudessa-Seelannissa sinne ei saa viedä kännyköitä kouluun ollenkaan. Mikä on tosi hyvä ja toivottavasti tulee tännekin. Kyllä, ja mä en ymmärrä, mikä tässä on niin vaikeaa. Mikä on niin vaikeaa, että tämmöistä yksinkertaista asiaa ei saada toteutettua, että kännyköitä ei vietäisi luokkahuoneeseen. Mielellään koko koulu, mutta se, että ne tulisi olla luokan ulkopuolella. Kyllä. Ja mä joka ikisessä vanhempainillassa jurputan tästä. Että on ihan idiotismia, mitä te teette. Te valitatte täällä, että lapsilla ei ole keskittymiskykyä. Ne ei pysty tekemään mitään, ne on ahdistuneita, ne on ylivilkkaita. Ja sitten kaikki ollaan ruuduilla, ollaan säteilyssä. Kyllä. Mikä on se ympäristö,